moi. Venäjän raukkamainen sota itsenäistä naapurivaltiota Ukrainaa vastaan jatkuu jo toista viikkoa. Se on aivan hirveetä, mitä Venäjä siellä tekee. Meinaa sanat loppua. Siviilejä pommitetaan, satoja kuolleita, satoja tuhansia naisia, lapsia, vanhuksia on ajettu pakosalla. Sodan pelisäännöistä, joita semmoisiakin on kyllä olemassa, ei välitetä. Ydinvoimaloihin hyökätään. Se on aivan hirveetä. Se on jännä juttu. Jos Venäjän johto edes itse pitäisi oikeutettuna sitä, mitä ne tekee, niin sit kai ne voisi kertoa omalle kansalle, että joo, me ollaan siellä sodassa näillä ja näillä syillä. Mutta kun ne ei ilmeisesti itsekään pidä oikeutettuna sitä, mitä ne tekee, koska ne ei kerro, että ne on siellä sotimassa, vaan ne kertoo, että siellä on tämmöinen sotilaallinen operaatio. Ne ei kerro, että ne ampuu ohjuksia isoihin kaupunkeihin. Aivan hirveetä. Mutta ilmeisesti Venäjä, tai aikaisemmin Neuvostoliitto, ei voi tehdä mitään sellaista niin pahaa, ettei Suomesta löytyisi ymmärtäjiä ja puolustajia. Toisaalta, onko se mikään ihme? Stalinilla oli Suomessa aikanaan omat ihailijansa, ja niin oli myös Hitlerillä omana aikanaan. Tällä viikolla Yleisradion Politiikka-radiossa, joka on hyvä ohjelma, jota mä seuraan, oli asiantuntijoina tuotu esiin tuolta äärivasemmalta pari tyyppiä ymmärtämään ja puolustelemaan Putinin toimintaa. Tiistaina oli äänessä vanha kaverimme Markku Kangaspuro, joka sanoi, että Venäjä luisui tähän tilanteeseen. Voi voi, kun se Putin luisui tähän sotaan. Sinänsä Kangaspuron kunniaksi pitää sanoa, että se on viime aikoina mielestäni ollut muutoin aika rehellinen analyyseissään. Ilmeisesti suomut ovat pudonneet hänen silmiltään. Hänhän on Suomen rauhanpuolustajien puheenjohtaja ja pitää ihmetellä, että sekin järjestö kehtaa vielä olla olemassa. Vielä pahempi oli maanantaina Politiikka-radiossa Heikki Patomäki, äärivasemmistolainen vasemmistoliiton poliitikko. Hän yritti selittää, että joo, ongelmana on enempi NATO ja Yhdysvallat ja Ukrainan pyrkimys NATOn jäseneksi. Hän otti todesta tai halusi ottaa todesta Putinin valheet siitä, että Venäjän turvallisuus oli jotenkin uhattuna, kun Ukrainassa on ollut tavoitteena NATO-jäsenyys. Mun mielestä sen Heikki Patomäen voisi palauttaa sinne kolonsa miettimään tekemisiä, mutta jos koko ikänsä on käyttänyt USA ja NATOn haukkumiseen, niin mihinkäpä se zebra raidoistaan. Totta kai toimittajien ja todellisten asiantuntijoiden pitää kertoa myös, mitä Putin sanoo kansalleen ja muualle, eli tuoda esiin hänen perustelunsa ja hänen valheensa. Mutta ei niitä pidä ruveta uskomaan ja selittämään suomalaisille, että se on muka totta. Ei Yleisradiolla ihan putkeen tällä viikolla tämä asiantuntijavalinta on mennyt, sillä A-studiossa oli kansainvälisen oikeuden professori Outi Korhonen kertomassa, että kun tuo Ukraina on pyytänyt apua muilta mailta ja saanut muun muassa aseita apuksi, niin se on mukaan vastoin kansainvälistä oikeutta, että se on laitonta. Aivan älytöntä. Mä oon vaan oikeustieteen kandidaatti, hän on oikeustieteen tohtori. Mutta mäkin tiedän, että toi on ihan huuhata. Mitä sitten voitaisiin tehdä? Suomalaiset ihmiset, järjestöt, yritykset on aivan upealla ja jopa liikuttavalla tavalla osoittaneet auttamishalua. Mä olen sitä mieltä, että myös valtiovallan pitää olla tätä apua organisoimassa. Hallituksen pitäisi vuokrata kuljetuskoneita ja laittaa se kansalaisten aktiivisuus keräykseen ja viedä sitä apua rajalle, pakolaisleireille tai Ukrainan puolelle. Samoin, ja tätä ehdotin itse asiassa kyselytunnilla eilen torstaina, mielestäni Suomen, miksei muidenkin puheenjohtajamaiden, pitäisi lähettää bussikolonnia sinne Puolaan, Ukrainan rajalle, ja tuoda sieltä tänne pakolaisia, naisia, lapsia, vanhuksia, jotka siellä palelevat, näkevät nälkää, kärsivät. Mielessä on niin sanottu valkoisten bussien operaatio keväällä 1945, Ruotsi organisoi valkoisia busseja pelastamaan tuhansia ihmisiä keskitysleiriltä. Muun muassa Sachsenhausenin leiriltä, jossa oma isäni silloin taisteli hengestään.
tähän vähän surulliseen asiaan lopetan tällä kertaa. Moi.